se on ollut tosi hienoa, että siellä on ollut oikeasti Raadissa asiantuntijat mukana ja on päässyt kuuntelemaan heidän näkemyksiänsä. Vaikka kukaan meistä ei osannut koodata, niin semmoiset ei välttämättä niin kuin lopeta sitä ideaa tai pysäytystä, että niistä kyllä pääsee yli ja oppii sitten kaiken, mitä ei osaa. Että ei kannata lopettaa siihen, vaikka heti ei osaiskaan kaikkea. Täällä on ollut tosi hyvä yhteishenki, että vaikka meillä on ollut tässä nyt aika lyhyt tämä finaalitilaisuus kuitenkin, niin finaalijoukkueet jo me keskenämme niin kuin kyllä tsempattiin ja kannustettiin, että se oli tosi mukavaa.